Hyvä. Niin se vaan tuli sieltä. Taas pinna sinulle. Meni. Ja sitten sinulle kysymys. Ihme Veikko. Kyllä. Hey loves and welcome back to my channel. You guys are welcome to another video. In today's video, guys, I'm reacting to Speedy Show. Without further talking, let's go over to the YouTube channel and check it out. No niin, hyvät katsojat. Pidemmän aikaa on tehnyt jo mieleni tietää, että kumpi näistä herroista, Simoko vai Vesku, on viisaampi. Ja näin vuoden alussa voitaisiin tämäkin homma oikeastaan selvittää, jos teille sopii. Oikein ja kiva. Pidetään tietokilpailu, siinähän selviää sitten. Oikein kiva. No hyvä. No niin. Reilu peli. Yhden pinnan saa oikeasta vastauksesta ja väärästä pelkästään nollan. Joo, ja aloitetaan urheiluaiheella kysymyksellä. Aluksi Simolle. Kuka voitti Montrealin olympialaisissa sekä 5 että 10 000 metrin juoksu? Mä voin sen verran auttaa, että hän oli kyllä suomalainen. Suomalainen? Ja no, auta vielä pikkusen, mutta sitten enää auta yhtään. Hänen etunimensä oli Lasse. Lasse Liemola. No, ei ihan. Mietipäs vielä. No sitten Lasse Vireen. Aivan oikein, mikä? Hyvä. Lasse Vireen. Hyvä. Tieto tuli se mulle pinna jo. No niin. Ja sitten Veskulle kysymys. Kuka oli samoissa olympialaisissa maratonilla 113? Niin. Kyllä, panit alkuun heti pahan kysymyksen. 112 pystyisin vaikka unissani koettelemaan. Aivan. Niin, tässä nämä kysymyksen idea onkin just, että kysytään just tätä 113, niin. Kun ei ole täysin selvää tietoa siitä, että keskeyttikö Ruotsin Ytterström? Aivan, siinä. Hänellä oli vatsa kuralla. Ihan, se oli loppumatkalla, hänellä oli justiin se, että hän kerehti aina sinne, oli menossa niin pois tietoa. Joo, no siinä se idea on. Minä nyt tämä menee arvaamiseksi. Arvaamiseksi menee, täytyy. Häviän kyllä tämän kisan. Minä sanon, että Ytterström keskeytti, jolloin se olisi ollut Uuden-Seelannin Leifer. Ohitti. Richard Leifer! Richard Leifer. Otin riskin ja voitin. Tai tasaisin pisteet. No niin, sitten mennään yleistietoiden puolelle. Itsekäs. Ja Simolle kysymys. Mikä oli se laivan nimi, joka oli siihen saakka maailman suurin laiva, ja joka vuosisadan alussa törmäsi jäävuoreen ja hukkui? Oho. Minä voin sen verran helpottaa, että laivan nimen alkuosa kuuluu Titan. Titanic! Just, hyvä. Niin se vaan tuli sieltä. Taas pinna Simolle. Meni. Ja sitten sinulle kysymys. Ihme Veikko. Kyllä. Luettele aakkosjärjestyksessä tässä onnettomuudessa menehtyneet. Aakkosjärjestyksessä? Joo, se helpottaa kyllä. Onneksi. Kyllä helpottaa. Ja tietenkin se on Aston, Richard ja Gary. Kyllä. Aviopari tai avopari. Eisenhof. Eisenhof, aivan oikein perinteinen. Reynold ja hänen lapsensa Lutu, Litu, Kuti ja Huti. Joo. Niin häntä sanotaan vaan kuitenkin jo lempinimiä kyllä, mutta ne hyväksytään tässä. Kutihan esiintyi filmissä myöskin. Kyllä. Sitten Pikku Heidi seikka yhdessä versiossa. Melban. Aivan. Belgiasta. Böscher. Joo. Myöskin Sveitsistä. Rudi Becker. Joo, no se oli. Joo, joo, kyllä alkaa. Uuden-Seelannin Rudi Becker. Joo. Röffer. No Röffer. Vielä takas. Röffer hän oli siis ilmoittautunut, mutta hänellä oli paha semmoinen jonkinlainen vyöruusu tuli, että hän ei päässyt sinne. Vaan hän siis kyllä lunastanut lipun, mutta hän ei päässyt matkalle. Joo, niin just. Hän oli lunastanut lipun, mutta ei ollut. Ja siitähän on, on erilaista tietoa. Sitten on se Steinhaus. Joo, mistä maasta? Niin hassulta, kun se kuulostaa, mutta ihan Lapista. Niin, no, aivan Lapista. No, sinne on entisiä kuseloita. Entisiä kuseloita. Joo. Ja nyt on sitten vielä kaksi, niin meidän pitäisi löytää sieltä. Joo, kaksi puuttuu enää. Yhden sään ja se on Quist. Aivan. Riikunasta, Ruotsista. Juuri. Ja vielä yksi, tuleeko se? Ei, minä luulostan. Ei tule. Oli niin tasaiset kysymykset. Kyllä, kaikkia. Joku semmoinen solmu tuli tuossa lopussa. Niin, ei huomasin. Mä edes mennä ihan tukkoon lopussa. No niin, täytyy sanoa, että yhtä viisalta ovat. Kilpailu päättyy 2-2. Kiitos. Onneksi on. Se oli hyvin tietty se vire. Guys, Speedy Show is fun. But guys, I enjoy the comedy part. I enjoy the comedy ones because this is actually a quiz and
you know, I don't hear the language unless it's on in English subtitle. But the comedy ones, I can even enjoy it more than anyone that is even understanding what I say. Like, I enjoy the comedy one more than this type. But Speedy Show are always my best and go to. I love these shows very well. Thank you guys for watching today's video. I hope this video was interesting. Thank you all. I'll see you guys in my next video. Bye guys. Bye.